Niin okei. Elikkä nyt me ollaan siis niinku tehty 3. kerros. Ja tehdään tänne nyt ensimmäinen huone. Mietin, mistä mä voisin rakentaa sen. Sinänsä voisin tästä. Tai tästä. Mutta mä en tiedä, onko se vähän outoa. Sen takia. Ei tollasella. Ehkä vaan betonista. Tai sitten täältä. Ehkä tässä, koska tässä on tällaisia kivoja värejä. Toi olisi aika kiva. Sitten otetaan ovi. Mikä ovi tähän tulisi? Ehkä toi. Noin. Tästä tulee siis nyt tästä huoneesta. Niin, oh my goodness, miten lähellä mä teen. Siis niinku tällainen ehkä joku 5 hengen huone. Tai tollaista. Noin. Sori, kun tää vähän lagii. Okei, ehkä tohon nyt vielä ovi. Tästä tuli vähän matala tästä talosta. Tai niinku tällä hetkisestä tässä. Niin, tai tästä kerroksesta, mutta ei se haittaa kauheasti. Ei se oikeasti haittaa. Oh my god. Tähän ei voi tehdä kerrossenkeitä. Tuohon tulee 1. Ei. Niin. Noin. Ja sitten tuohon. Tai ehkä tähän. En tiedä miten mä ajattelin tehdä tästä 5 hengen huoneen. Jotenkin vaijoin. Ups. Tästä tulee niin matala kerrossenkin. Oh my god. Tähän lampuksi voisi tulla tämä. Joo. Ja mistä mä saatin sen 5? Okei, tää on ehkä 4 hengen huone. Miten mä saan tähän jotkut tikkotkin? Sitten mä vaan tein tähän jotkut tollasen. Noin. Ei, kyllä se menee tuohon. Mä voisin laittaa tähän, mutta sit se on tiellä. Ja laitan se tuohon. Noin. Ja tästä pääsee tuohon aika hankalasti. Mutta ei se haittaa. Okei, sit. Tuohon ehkä voisi tulla pikku vessa. Kaikista vessoista ei tule isoja, koska kaikkiin ei mahdu. Mutta aika moneen tulee. Okei, jos mä nyt teen vähän isomman, mutta ei tää paha ole. Noin. Sänkö ei tarvii. Eikä ovea. Noin. Sitten noin. Ja noin. Okei, väärin. Noin. Hyvä. Sitten vaan toi. Ja toi pois. Noin. Okei. Ja nytten vettä. Noin. Okei. Sitten jonnekin taulu.
Noin. Ei. Joo, noin. Noin. Niin, okei. Sitten joku kirjahylly. Ehkä voisin tehdä tuonne kirjahyllyksi. Noin, hyvä. No niin, on tehty. Ahtaaksi tuli, mutta ei paha. Ei paha. Niin iso tila. Mä voisin tehdä tähän nopsaan tällaisen olkkaripaikan. Tällaisen sohvapaikan. Noin. Ja sitten me tarvitaan vielä. Mitäs me tarvitaan? Niin. Noniin. Oh no, mä en voi tehdä sellaista, mitä mä ajattelin, mutta ei haittaa. Noita voi kyllä käyttää. Oi, näitä kyllä kehtaa käyttää. Otetaan ne pois. Ja sitten mä voisin ottaa. Ehkä otan. Mä voin ottaa solmia tekemistä. Noin. Sitten jatkuu sohva-operaatio. Voisi tulla tollanen. Ja no joo. Okei, tää on nyt hyvä. Noniin, tää on hieno olkkari. Juttuputtu. Mä voisin ehkä tehdä jotain pelijuttuja tänne, mutta mä en tiedä miten. Koska mä en ihan osaa tehdä silleen pelihommeleita. Niin ehkä sitten ei. Mutta jatketaan. Aurinko laskee. Ei paha. Sori kun tää kamera on vähän tää ei näy niin hyvin, mutta ei saittaa niin paljon. Toivottavasti. Noin. Mä en iästä, että on näin matala. Mutta mun syy. Sitten ovi. Noin. Up. Tolleen. Ja Mä en jaksa laittaa kattolampuakaan. No, ehkä sängyssä sitten on apua. Mitä mä nyt sekoilen? Niin. Nyt tästä voisi tulla 5 hengen huone. Jos mä jaksan tehdä. Tästä onneksi voi tulla tähän tikkaat. Tai sitten voisin tehdä ilmeä niistä paremmin. Joo, ei ehkä. Oh my god, mikä mulla on? Oh my god, mitä mä tein? Noin. Okei. Ehkä mä vaan teen sitten näin. Joo. Sitten vielä jonnekin nyt sänky tarvii.
On. Noin kirjahylly. Noin, hyvä. Tässä on 5 hengen huone. Sähköosuus tehty siis. Tässä on vielä paljon tekemistä. Joo. Okei, tuohon voisi olla. No ei nyt tollasta. Ei tollasta. No ei tollastakaan. Ei nyt toikaan käy. Mä haluan pitkän. Jos mä laitan ton auki, auttaako se yhtään? Ei. No, sit tarvii pärjätä vielä hetken ilman taulua. Sitten tuohon voisi laittaa taulun. Noin, hyvä. Tarvitsee se tuohonkin. No ei ehkä. Tuohon voisi. Ei. Noin, noin. Joo, no, noin. Sitten noin ja noin. Vähän parempi. No ei totakaan. Toi. Näin. Noin. Ja sitten tuohon pääsee 1. En halua samaa. Vaikka tolleenkin. Noin. Okei. Sitten tehdään vessa. Tästä tulee nyt aika iso, että ne voi laittaa esimerkiksi sitten tuon, mikäs toi on, kylpyammeen. Okei, tää sen verran iso, että tänne mahtuisi laittaa kylpyammeen. Mä en nyt jaksais laittaa vessanpönttöä, mutta se on nyt vaan pakko. Ei se haittaa. Miksi mä menen pois tuolta? Tyhmä minä. Ei! Noin. Ei, noin. Noin. Sitten on hana. Ei tolleen. Tolleen. Ja sitten ei sua. Noin. Sitten vettä. Okei. Ja nyt me voidaan seuraavaan huoneeseen. Taas kerran uuteen. Ei se haittaa. Että täällä on pimeätä täällä. Noin. Nyt on vähän valoisampaa. Paitsi tuolla ei ole, mutta ei se paha ole vielä. Joo, okei. Mä voin tehdä tuon portaiden viereen. Yhden huoneen. Täällä on liian pimeätä täällä. Ärsyttävää. Oh my god. Miten mä nyt menen niin raikkomaan? No kohta tänne tulee valoa. Tästä tulee nyt aika iso huone, mutta ei se haittaa. Välillä on isoita pereitä. Jes, tää ei nyt ihan tasaisesti, mutta ei haittaa. Okei. Ja tää on sänky. Se sänky. Nyt mä en näe mitään. Eikä tota lamppua. Vaan toi.